hermettisen hyvää. Alkuiltaa. Joo, se on sellainen juttu, että minä eilen illalla liityin, arvatka mihin, Autoliittoon. Autoliittoon liityin eilen illalla. Siellä sitten ollaan vähän aikaa. Katsotaan mitä hyviä etuja. Ainakin hinauspalvelu tullo. Joisuus on tuo. Apupesoset Oy. Autoliiton alla. Jaa. Siellä saapii ihan hyviä tuotetta tarjouksella anna. Joo. Tällä viikolla pitäisi tulla sitten Autogram Rectumilta joku yllätyspaketti. Sen minä kuvaan sitten YouTubeen. Ja ensi viikon. Ensi viikon maanantaina ostan karkkipussin, mikä lupasin siihen arvonnan voittajille. Otatte siihen asti, laittakaa siihen arvontavideoon. Sääkaupallisesti osoitteta, niin minä arvon sitten ensi viikon maanantaina. Nyt on 43 tilaajaa. Siitä olen kiitollinen. Ja niin poispäin. Kevät taisi tulla, niin kuin huomaatte, täällä aurinko paistaa. Ja hei. Jos jollakin on tietoa Joensuun Tuupovaaran alueella, jos on autotalli, halli ja vappana, niin infokaa minua. Mutta mä toivotan oikein mukavaa päivän jatkoa ja hermettistä sellaista. Morjens!